Moi vaan kaikille. Kello on nyt vähän yli 3:30. Ja niin, mä oon vihdoin päässyt tallille. Ja mä oon parantunut suurin piirtein. Ja Riina siellä ihana. Niin nyt täällä, kun huomenna täällä on laskiaisreha, niin täällä sitten aurataan lumia ja tiputetaan lumia täältä katolta, niin tarulla on vähän virtaa. Ja lievästi sanottuna vähän virtaa. Ja sitten... Oi, kato sitä. Oi raukkakuu. Mennäpäs nyt katsomaan. Voihan. Toisella lapasua jos pääs. Niin huomenna täällä on laskiaisreha. Ja niin toistan täällä, mutta ihan sama. Niin, ja Taru menee sinne, sitten me mennään sinne talutusratsastukseen. Ja mun pitää nyt se liikuttaa tänään vähän, koska se on koko viikon suurin piirtein kävellyt vaan. Niin sitten et nouse siihen. Taru, kuulepa. Niin, nyt mä sitten käyn maastossa varmaan vähän hölkkäilee, että se saa enimpiä virtoja pois. Koska muuten se ei kuuntele yhtään huomenna. Kun ollaan talutusratsastuksessa ja siellä kumminkaan ei viiti alkaa mitään. Siellä kumminkin on pieniä lapsia tälleen, niin... mitä muuta mä tähän selittelisin? Niin, huomiseksi on luvattu vielä sitten kivaa kaatolumisadetta. Lumipyryä. Niin sitten. No, mulle lumipyry on kaatolumisadetta. Niin sitten saa. Niin, joo, moi. Niin sitten kiva huomenna talutella siellä lumipyryssä, mutta ihan sama. Ei kiinnosta. Taru on ihan paniikissa, kun siellä tiputetaan lumia. Miksi sä ajattelit tehdä sen videopostauksen? Mä teen tän videopostauksen, koska mä en oo nyt päässyt kirjoittelemaan paljon. Kerran. Ja niin. Ja nyt pitää sitten vähän katsoa, tuolla aika ihana ilma. Ja siellä on aika lauhaa ja aurinko paistaa, niin siellä on hyvä ilma maastoilla. Niin, että silleen. Pitää nyt katsoa, mitä tässä tekee. Ekana mä mietin, että mä vähän irtokävelyttäisin tätä, eli siis kävelyttäisin kentällä. Ja niin. Onko Riina rankkaa? Elämä on rankkaa. On tää harja-asunto rankkaa. On niin, se on. Varsinkin kun on tommonen pitkäkarvainen hevonen, niin tosi rankkaa. Niin, ja sitten mä haluan vielä näyttää tämän Tarun turkin. Elikkä kun tähän laittaa käden, niin se mukavasti nyt mä tarkennan tuon. Miksi sä sen halusit näyttää? Koska mä siitä valitin, koska se on niin paksu, eli se on näin. Ja sitten täällä mahassa se on vielä paksumpaa. Niin, että jos tämä saataisiin klipattua, mä en kyllä tiedä onnistuuko se, koska tätä ei ole koskaan klipattu niin kuin kokonaan. Niin, saa nähdä miten se onnistuu. Mutta mä uskon, että se antaa klipattua. Niin mäkin uskon pienen suosittelun jälkeen. Siinä on kuukkeli. Mutta joo, eipä mulla muuta. Niin, ei ainakaan vielä. Moikka! No niin, mutta nyt on uusi suunnitelma. Eli kun Tarulla on niin paljon virtaa, niin mä en uskalla lähteä sille nyt maastoon, kun tuolla möyryä on konneet. Niin sitten mä nyt eka kuvaan Riina ja Kuuta. Ja sitten mä tuun tänne ja Riina pitää mulle Tarun kanssa tunnin. Niin sitten katsotaan varmaan maanantaina mennään. Tai kun mulla on maanantaina Kuun kanssa tunti, niin Riina varmaan sitten käy maanantaina Tarulla maastossa. Mutta niin Riina ei uskalla lähteä Tarulla maastoon vähän sönnössä. Mutta joo, me nyt jatketaan täällä, heippa! Moikka vaan taas! Nyt Riina täällä syökin. Meillä on täällä pieni evästauko. Ja tosiaan Riina on nyt ratsastaa Tarulla, koska mä ratsastin äsken Kuulla, niin mulle tuli sen verran kuuma, kun mä oon ollut kipiä, että nyt Riina sitten ratsastaa Tarun mun puolesta ja mä pidän sille vähän tuntia. Ja nyt Taru vähän auttoi Riinaa tuon syömisessä. Se on hyvin iloinen. Reippaana lähdössä. No
Niin sinä olet hieno. Olet. Minä tulen sinun luokse.